Tämä on fit.fi saunamies äänessä ja fiittaamassa tänään. MC Rambo ja mä oon kirkkonummelainen runoilija poika. Runoilija poika. Kyllä. Okei, okay. no mitä sulle ensinnäkin kuuluu? No ei oikeastaan mitään ollut. Aika rauhallinen tämä alkuvuosi. Alkuvuosi lähtenyt hyvin rauhallisesti käyntiin. Ja tuottanut vähän lungia. Lungia tossa noin ja meni tossa joulut ja nämä kaikki voi nyt on ihan hyvä lähteä uuteen vuoteen sille freesinä. Okei. Okay. Miten sä pidät homman freesinä? No nyt on ollut semmonen hyvä, just että oli tommonen tipaton tammikuu tuossa varmaan ensimmäinen elämässä, niin se oli ihan hyvä semmonen. Ja sitten syön vähän paremmin, ei mitään roskaruokaa ja tommosta, niin on ollut ihan kiva kyllä. Tullut hyvä, hyvä fiilis, mennyt kiloja alas. Okei. Okay. Mut siisti kun oot täällä. Tää oli tosiaan vähän hassu tilanne, koska tota, me ei olla ennen linkattu ainakaan tiedostettavasti. Joo, ja ei se, että Sulla on maski päässä, aina kun ollaan niin kun nähty, mä oon lavalla sun muuta, niin tää on mennyt IGDM kautta silleen, että mä en oikeastaan tiedä, että kuka siinä oikeastaan on Okei, tälläkään niin. hetkellä, että oot se se oikea MC se voi olla, että no. Pitäisikö paljastaa, että kuka tuossa maskin takana on, että kaikki saa nyt varmuuden, että kenestä puhutaan ja mitä mieltä? No pitää. Tai niinku No ehkä, no vedetään nyt sitten. Okay. Vedetään nyt eka kertaa sit. Oh. <laughs> oh. On se. Oh, vielä No niin. Nyt Ämperan. päästiin takaisin. <laughs> Kyllä. Tervetuloa. <laughs> kiitos. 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 Okay. Hei, uutta biisiä. <laughs> Joo, olisi tarkoitus ensi viikolla. Oliko se torstai? Kyllä pitäisi tulla, onko se 14 mikäkään päivä, niin silloin pitäisi tulla mun kolmas levyltä. Okei. Okay. Milloin mm. sitten levy tulee? Ää, no se ei nyt ole niinku ihan niinku, ää, päivämäärä ei ihan vielä ole, mutta pitäisi varmaan tuossa toukokuussa. Toukokuussa olisi tarkoitus, että se tulee. Okei. Okay. Mutta ei ole ihan vielä päivämäärää, mutta että niinku silleen, toukokuu olisi semmoinen tavoite, okay. että saisi se ulos silloin. Se on aika kova. Ja. Selvitetään tässä samalla, että kenestä nyt puhutaan, mutta itse biisiin, niin Lamasta on Joo. käsitys. Minkä ikäinen ja muuten on? Mistä Laman jaksosta puhutaan? Öö, mä oon niinku ite 45. No eikä, en mä <laughs> 45. mutta tota, siis 86, niin tota, no, just 90-luvun Lama oikeastaan. Okay. Mutta tämä biisi nyt on sille, mulla on ollut niinku se itse se kertsi, minkä mä oon kirjoittanut, mä oon kirjoittanut sen niin kuin johonkin toiseen viittiin joskus, ja mun mielestä se oli aika kova. Mutta sitten mä sain aika hemmetin he hyvän biitin, tota, kuin Victor Nordis, tai säädin siltä muutaman biitin. Se on vähän semmoinen, vähän modernisempi viitti, mutta se on mm. aika, aika, rankka. Rankka. Vähän sille, vähän ehkä, no en mä tiedä, onko, en tiedä onko onka se, onkaan se menekään sitten puolelle, mutta Siis silleen, se on tosi rankka biitti ja se on, mä katso aika kova biisi. Itse ainakin mä olen tosi tyytyväinen, mutta lama, siis kyllähän se siitä niin periaatteessa, se ehkä kertoo just siitä, niinku, et miten voi käydä, jos tota, miten lama saattaa vaikuttaa ehkä johonkin ihmisiin. Okei. Okay. eikö biisissä otetaan kantaa siihen, että hurreja syrjitään ja syytetään, niin, miten no. sä itse koet, onko se nyt enää samalla lailla? No ei, siis ei nyt, emme, että syytetään orreja. Mm. Niin sä oot kuullut sen biisin? Totta kai. Ai tietenkin asia, mitä sä sitten? Hyvä, hyvä biisi. Erilaista e mitä osasin niin, sulta odottaa. Niin, se on odottaa, vähän erilainen. Kyllä. Niin no mutta siinä on ne jotkut lyrikat, on, tai siis kun kirjoittaa noita biisejä, niin ne on vähän semmosia, tai siis silleen, että nekin on sen ekan värsyn, niin no sen mä oon kirjoittanut jo aikoja sitten. Tai siis silleen, että siinä on aika paljon semmosia vanhoja juttuja, että niinku just, kun mä, just sekin biisi, niin se on silleen, että no se toka versio, mä sitten kirjoitin oikeastaan ennen kuin mun piti studiolle mennä. Mm. Et se on vähän silleen, että totta kai se on elänyt se biisi siinä, silleen, kun se on semmos, per periaatteessa aika vanhaa tekstiä se on. Mutta tota, jaa, en mä nyt tiedä. <laughs> <laughs> Paha kysymys, En Selkeä mä... On. Miten lama näkyy? Sä oot niinku ihan born and raised kirkkonumero. Kyllä, Joo. kyllä. Miten tää lama kirkkonummel näkyy? No, kyllä se varmaan jossain sukupolvessa saattaa näkyykin ehkä vähän sille jollain tapaa, mutta se nyt on, että tietenkin ihmisten pitäisi päästä eteenpäinkin sille, että ei jäädä sille mietiskelle sitä, että kun on menettänyt kaiken vaikka, niin pitää yrittää päästä sieltä ylös takaisin. Just näin. Mutta mut en mä tiedä, kyllä että onhan siellä nyt tietenkin, kaikki, kaikki on varmaan niin näkyy silleen, että onhan nyt varmaan sitä ihmistä, ketä, semmoisia tyyppejä, kehen se vaikuttaa. Sitten on semmoisia, kehen se ei välttämättä vaikuttanut yhtään. Varmaan okay. et, sille, että oha, varmaa, kyllähän sitä näkyy siellä. En mä paha sanoa sille toisista ihmisistä. Silleen, niin kuin, en mä oikein niin kuin, pysty vastaamaan toisten puolesta. Ehkä. Okay. Mutta ei takerrota politiikkaan tai taloustilanteeseen. Niin, okay. <laughs> meidän, meidän Kajo haastatteli sua artikkelimuodossa kyll. käykää lukasen. Siellä tosiaan otettiin selvää, että mistä nyt sun nimi tulee. Joo. Ehkä jotain elokuvaa sun muuta on myöskin artikkelissa. Puhutaan maskeista sun muusta. Mutta vielä edelliseen julkaisuun kielimuuri. Joo, Sä aloit heittää eri kielillä. Mikä se kieli on ja onko tätä luvassa jatkossa myös? Öö, siis se on suomeksi ja ruotsiksi... Tota heitin sen siinä kaksi väärässä. Tai siinä oli se, toi tota Ellen, kenen niinku idea ja biisi se oikeasti on, siis silleen, mutta mä vaan, että taisi jollain kun se oli niin kova biisi, niin se oli kiva julkaista se silleen, että se tulee just tylimonspin kautta, ja sitten saadaan video, pistettiin meidän kanavalle, niin tota, se nyt oli vaan semmoinen, se heitti se idean oikeastaan, että et kun se kirjoitti itse, äh, hän on itse espanjankielinen mm. ja siis että sulla äidinkieli suomi, siis kaksikielinen, että espanja ja tota, suomi, niin sitten se kirjoitti siin just niinku, molempia. Sitten se heitti vaan mulle just, että, et pitäisikö sun kirjoittaa kans väärua. Sitten mä sain se, eka verssi meni aika hyvin sille aika sille yhdeltä istualteesiin, melkein sain sen kirjoitettua. Ja sitten tokat värsyt päätettiin vielä, niin se oli oikeastaan ihan, ihan sille, se oli hauska semmoinen erilainen niin kuin, biisi just silleen, tai semmoinen niin tapa rupeaa kirjoittaa jotain biisiä. Mm. Niin kyllä mä siitä, niin kuin, mutta se, että mä jatkaisin, tekisin vaikka täys ruotsinkielisen biisin tai jotain, niin en mä välttämättä ehkä. Tuossa oli niin hyvä se juju, mikä siinä oli, kun se just Ellen aloitti sen niin kuin, koko idean siinä, niin, ja se kirjoitti sen, niin se kuulosti ihan tosi kovalta, kun siinä oli Suomea ja Espanjaa, niin sitten mä nyt vaan koitin ja sitten niin kun, sit siitä tuli biisi. Mentiin prossilua, ketä on tuottanut sen, tehnyt biitin ja miksanut sen kaiken, niin mentiin hänen luokseen ja yksi ilta ja äänitettiin siinä. Ja, ja sitten toi Taneli duunas vielä videon siihen, tai pyydettiin Taneli Leinonen, teke, sehän tekee muutenkin, tehnyt mulle videoita, se on tosi kova tekee, niin sitten tehtiin semmoinen pieni Facebook-tapahtuma ja kokoonnuttiin salaisessa, salaisessa paikassa paikassa. Sitten kuvattiin siihen video ja se oli aika hauska ilta, kun siinä saapui mm. paljon porukkaa vielä. Tota, ja sitten tuli aika kova biisi. Itse mm. diggaan kanssa. Se oli hauska, silleen, kun tehnyt nyt just tehnyt pitkästä aikaa, että kyllä sitä on tehnyt musaa, mutta sitten kun on jollain tavalla tuntuu, että on sille onnistui, sille tulee semmoinen mm. fiilis, että niinku, yes, ja jotain uutta. Joo, siis vähän niin kuin silleen, että, että periaatteessa se lyrikkahan, se, ne tarinat ja nää, niin sehän on periaatteessa kumminkin sama. Mm. Siis silleen samaa shit, samasta sitä kumminkin räppää, mutta sitten siinä on se, ne beatit ja flowt ja tämmöiset, niin pystyy vähän kikkailemaan silleen. Niin mm. Siksi se ehkä just kuulostaa joltain, että se on vaikka itselle se on silleen oikeastaan no, samanlainen värsy, paitsi että siinä on vähän ruotsinkieltä seassa. Mm. Silleen, mutta samat jututhan siinä periaatteessa on sitten. Niin mm. Mutta se on ihan se oli ihan hauska, hauska kokemus. Ja kyllä varmaan jatkossakin jotain tulee joskus, mutta ei, ei, ei ole nyt ainakaan löyty mitään lukkoa, että nyt olisin tekemässä mitään semmoista biisiä. Joo. Kumpi on sun tunnekieli? Onko se ruotsi vai suomi? Kumpi sä käytät enemmän? No tota, mä oikeastaan aika paljon kyllä suomen kieltä, kyllä niin mulla on paljon ystäviä ja tota, tämmöisiä, niin kyllä mä niin suomea, suomea, puhun kyllä tosi paljon, mutta sitten jos joku paijankaan, niin kyllä mä sit puhun ruotsia ja jonkun siskonkaan puhun tota, ruotsi, mutta tota, ja sit, no, sen mä oon että kun mä lasken vaikka, niin silloin mä yleensä mm. päässä, kun mä lasken jotain, sit mä lasken sen ruotsiksi. Se on helpompaa Se on tietyt asiat silleen, mutta kyllä mä käytän suomen kieltä silleen, kun mä puhun niinku kumminkin ihmisten kanssa, niin mä suomen. Joo. Mutta tehdäänkö selväksi nyt, kun tota, ei alkanut sooloilemaan ja sä oot ollut eri projekteilla mukana, <coughs> niin miten likanen, et, likanen etelä poikkeaa sun soolosta? Tai toisinpäin? päin? Mm. Hmm. No onhan se nyt tietenkin vähän erilaista, kuin yksin tekee noita mm. biisejä. Mutta että periaatteessa aika samalla lailla mä niinku kumminkin teen biisin. Et ainoa sitten, että sit kun ADODnkaan tehdään, niin onhan se nyt tietenkin sit siistimpää, kun meitä on kaksi ja sitten keksitään vaikka se kertsi, niin pystyy niinku, on siis helpompaa kehkyyhää kertsiä, kun on vaikka kaksi tyyppiä, mm. niin sitten niinku kehitellään sitä siihen. Että joku jompikumpi tulee jollain idealla ja sitten me siinä niinku pallotellaan tai siis silleen. Ja mm. sit just Onhan se nyt tietenkin kiva aina tehdä jonkun toisen kanssa ja sit silleen. Mutta kyllä, se. Mutta ei se solo. no näin paha, kyllä. Ei, ei se mun mielestä itse ehkä niinku poikkeen niin hirveesti, mm. mutta vaikea sanoa kyllä. En mä tässä niin vierestä ja kattoneena, niin se, että jos sä oot alkanut tehdä enemmän nyt yksin, Joo. mitä olette tehnyt enemmän porukasta, niin heti tulee uusia kieliä ja eri, erilaista porukkaa. Niin, no se on ehkä, ehkä, se on vähän enemmän semmoista, kuin, niinku, että silleen, että sit siinä ei ole, tai siis silleen, että se on ehkä, vähän se nyt helpompi periaatteessa tämä yksin, kun sitten siinä ei ole silleen, ei tule niin kuin silleen, että minkälainen biisi pitää olla, tai siis mm. sille, vaan, sitten on vaan, niin sit vaan kirjoittaa, mitä sattuu päähän tulee mm. periaatteessa. Kuinka kauan te olette tehnyt Likasen Etelän kokoonpanon kanssa ennen julkaisua edessä? <coughs> niin kun se belevy tuli, oliko se 2015, mm. niin tota, kyllä me ennen sitä, varmaan olisikohan eka video tullut yli 2009, mm. eka semmoinen tosi, tosi hyvä video, <laughs> tosi hyvin miksattu biisi, mutta tota, Öö, että 2009 periaatteessa varmaan tuli se eka, että kyllähän me ennen sitä ollaan niinku just oltu silleen jo vietetty semmoisia iltoja, et vähän no, fiilistellään musiikkia ja sitten jotain hölmöä freestyleja ja jotain ollaan äänitetty jotain ihan dorki juttuja. kyllä se niinku ennen sitä niinku ollaan kyllä, ennen, kun meillä meni tosi pitkään ennen kuin me edes kehattiin laittaa tyyli eka biisi mm. silleen niinku nettiin että sitten me yhtäkkiä oltiin vaan se, että no nyt laitetaan, että mm. et kyllä me, kauankohan siinä paha nyt sanoa niinku. just tämä, että joillain kun se tekeminen alkaa, niin hirveän nälkäisenä pusketaan heti jotain pienelle, Mut onks teillä meil on, hirvee, meil onks meil teillä meil vuosia niinku, tai puu, meil on vuosia siis että jos 2009, nyt, se voi olla 2010, 2009 tuli eka video, niin on siinä varmaan ollut niinku 5, 6, 7 vuotta varmaan ennen silleen, kun ollaan vaan tehty silleen jotain niinku, kyllä nyt tässä varmaan joku yli, no yli 10 vuotta me ollaan kumminkin aina varma, varmaan 15, en mä tiedä. Okay. Koska se alkuvaihe oli vähän semmoista, kun että ei me nyt sille, että sille, Tehdään nyt vaan, että sille, ihan, että ei me edes periaatteessa ajateltu laittaa ulos hirveästi musiikkiin, mutta sitten jollain tavalla se eka video, kun tuli, niin sitten siitä jollain tavalla ihmiset tykkäsivät ja katsoivat, niin sitten sitä mm. ehkä vähän, että no tehdään nyt yksi vielä, mm. yksi vielä. Sitten oikeastaan joka päivä, kun tuli, niin se oli oikeastaan semmoinen aika, Aika, no Se oli oikeastaan meidän eka biittikin, oma biitti, mm. koska ne kaksi aikaisempaa oli, just onko kirkon hereillä se part ykkönen, ja sitten me tullaan kyliltä, niin ne olivat oli niinku jotain pöllittyjä biittejä. <coughs> ja sitten tota, sit tuli joka päivä, niin se oli Ma Maukan tekemä biitti, ja se oli ihan älyttömän kova. Ja sitten me saatiin siihen oikeastaan, niin sit, se oikeastaan innosti sitten vähän enemmän niin sille, että mm. et siitä se oikeastaan lähti. Okay. Mutta, mutta 2090, mitä se olikaan, niin silloin tuli se eka video. Niin, mutta et kyllä siinä oli vuosia ennen kuin et me ollaan just salavaa tehty jossain lepakkoluolassa. Eli voisi ottaa kuu, että olette niinku lapsuuden ystäviä tai... Juu, kyllä, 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 Me ollaan samaa koulua niin käytössä. Mutta jos mennään tuohon, että kaikki kuitenkin lähtöisin kirkkonummelta ja teillä on tosi volumilla se, että mistä oikeasti tullaan. Joo. Niin kerro, mä asun tosiaan Espoossa, niin kuin äsken sanoinkin, Joo tosiaan mullekin silleen, vaikka naapureita ollaan, niin on vähän kysymysmerkkinä, että mitä siellä oikein tapahtuu, koska ihan sama ollaan me oltu Fiitin porukan kanssa Seinäjoella tai missä vaan, niin te olette ne odotetuimmat tyypit siellä esiintyjäkaartissa, niin mikä se sun sanoin on, että mitä siellä kirkkonummeella tapahtuu, miksi te olette niin helvetin kovia ja no, puhuttuja? Jaa, kuule, se nyt on niin kuin, sitä me ollaan monesti itsekin mietitty, että mitä jengi vaivaa, mutta ihan kiva, että <coughs> ihmiset kuuntelee ja fiilistelee silleen, että kun me tehdä just silleen, että no meillä on aina ollut se muutenkin fiilistelty silleen, kun monesti kun ajattelee, vanhaa räppiä, niin kyllähän ne aika kaikki aina, niin kyllähän edustaa niiden omiin mistä ne tulee periaatteessa. Mm -hmm. eihän sitä, johon sitä, Suomessa, totta kai onhan sitä, niin sille, onhan muitakin silleen, mutta me no, ehkä ollaan viety vähän yli. Mm -hmm. <laughs> tai silleen, niin kuin, olisi ehkä voinut tehdä kuin biisi jostain muusta, mutta se, se, on vaan jollain tavalla ollut helppo. Niin kuin, kun kaikki, tai kaikki frendit ja tämmöiset on kylillä ja sitten siellä niin kuin, riittää tarinoita oikeastaan siitä. Mm. Et silleen, mä, mä, en tiedä miksi ihmiset kuuntelee, mutta kiitoksia kaikille, ketkä kuuntelee ja fiilistelee ja käy keikolla. Että se on niin kuin, tosi, tosi siistiä. Niin kuin, että se antaa meillekin semmoisen fiiliksen, että on kiva tehdä tietenkin. Silleen, että... Just et sille, kun mekin olla, ajateltiin, että me ei ikinä heitetä tyyli keikkaa. Sille, se oli meidän ihan alkuperäinen plääni. Mutta mm. sitten niin ku, mut sit jollain tavalla, sit, kun se levy tuli, niin sitten oli silleen, että no kai tein, nyt on pakko pitää levyjulkkarikeikka. Ja sitten siihen vielä sattui silleen, että kun se oli kutosen, niin sit se oli toi live Blast, tai nämä live Blast tyypit järkkässä, ja sitten se oli niin ku, loppuun myyty vielä. Mm. Niin sit, no siitä oikeastaan kyllä että kyl siinä oli pakko vielä heittää pari no. Sitten alkoi tapahtua. <härä> niin, sitten alkoi tapahtua. Ta so, niinku. en, en, osaa sanoa, että mikä siinä on silleen niinku. kaikki jengi sitten fiilaa ja uskoo meidän sanomaan. Just näin. Jengi voi kertoa kommenteissa, jos on jotain hyviä pointteja, minkä takia ja miksi ja missä, niin antakaa palaa. Joo, Mutta varovasti, sitten ei liikaa paljastuksia. <härä> Onko kirkkonummel joku tietty alue? Haluatko sä nimetä, mistä niinku kaikki on lähtenyt? Öö, no tota varmaan. Mistä joku käy... yhdistävä tekijä on koulu tai mikä, mikä öö, No niin, no Jeden koulussa me ollaan käyty, mutta tota, varmaan tota, niin ne ensimmäiset niin semmoiset niin Masalassa, silloin mä asun vielä mutsilla, en mä muista kuinka vanha me oltiin, mutta siellä me oikeastaan pidettiin silleen semmosia, silloin kun me oltiin just jotain, en tiedä kuinka vanha me oltiin, jotain, jotain, no ihan sama kuinka vanha oltiin, mutta tota, niin siellä me pidettiin oikeastaan semmosia, totta freestyle, just silleen vähän, mm, juotiin muutama hassu olut ja sit silleen, ah, joo, räpätään tuohon mikrofoniin ja sit silleen, että joo, tää on tosi ihan silleen niinku, et siitä se oikeestaan, varmaan no masala on varmaan semmonen, mistä niinku silleen, silleen, sieltä oikeastaan me varmaan niinku sille aloitettiin tekee, okay. <laughs> niinku, mutta, tai tekee, sille yritettiin leikki jotain räppäreitä. <laughs> mutta silleen Masala on ollut semmoinen ja sitten kylillä tietenkin keskusta siellä sit mä muutin jossain vaiheessa keskustaan, niin sit siellä tota, sit oli sielläkin oli paljon räppi tai okay. ei siitä ehkä sitten enempää. Okei, okay. sensuroidaan jotain <laughs> kuitenkin pois. <laughs> niin, <laughs> Kyllä. Mä nappasin yhden tai parikin otsikkoa itse asiassa, mitä teistä on kirjoitettu eri medioissa, niin saat sanoa, että mä kyselen vähän sen jälkeen, mutta teistä on kirjoitettu näin, että Likanen etelä räppää kirkkonummen suomenruotsalaisten gangstereiden elämästä. Kunta tunnetaan ratsastutalleista ja hyvinvoivista asukkaista. No niin, asia. Onko tämä niinku ihan faktaa vai? On siellä kyllä niitä ratsastutalleja, kyllä. Onhan niitä siellä. Onhan siellä paljon, paljon, metikköä kyllä. Mutta ihan, ihan hieno otsikko. Okay. Mistä muusta sä sanoisit, jos sä saisit tehdä otsikon, niin mistä muusta kirkkonummi tai teijät tunnetaan? mä en tiedä, haluaisinko mä tehdä mitä otsikkoa. <coughs> öö, mutta tota, jaa. mistäkään meidät tunnetaan. No en mä tiedä, sekin voidaan varmaan sensuroida. Mutta tota, <coughs> jaa, no en tiedä, en mä kyllä ehkä, en mä keksi. En mä, mä noin tai no on se totta kai aina kiva kun jengi duunaa, mutta sitten taas, kirkkanut hurrigangsterit ja mentiin spurgu, spurgu räppärit tekee sen taas. Semmoinen otsikko. Okei, okay, käytetäänkö me tuota meidän artikkelissa? Thumbs up. Ja. Joo, okay. ehkä lähdetään semmoisella joku, joku taas äänessä. Spurgu taas äänessä. Selkeä Hei, mitä muuta tänä vuonna tapahtuu? No tänä vuonna, tota, no just toi levi tulee tuossa jossain vaiheessa. Mä ajattelin, että nyt tulee toi yksi biisi ja sitten me varmaan yhden sinkun vielä tiputa ennen kuin levi tulee. Ja tota, sitten ollaan tuossa ton Antti Karseenkaakin ollaan väännetty vähän materiaalia, että että me yritetään jonkinnäköinen pikku, pikkulevy ehkä duunaa yhdessä silloin ollaan joku varmaan kolme, neljä biisiä jännitetty, mutta siihen pitää vielä duunaa muutama, pari, kolme ainakin. Mutta et Antinkaan varmaan duunataan yksi pikku joku EP tai tiedä, mitä me keksitään. Vähän musaa, tehdään vaan musiikkia tietenkin. Ja, ja, ja sitten, no kyllä, kyllä mä tosiaan jonkun fiitin kävi heittää jo tän vuoden puolella. Ja tämän lisäksi. Tämän lisäksi, joo. Ja sitten vielä, sitten joku, toi, no noin tyypit tekee jonkun tuottajalevyn tai joku tämmöisen, niin sitten mä kävin yhden biisin kanssa duunaan niille. Tota, en mä tiedä, mä en tiedä, koska ne, niitä tulee ja tälleen, mutta et, kyllä tossa on tulos kaiken näköistä. Okay. Ja sitten koko ajan kyllä on kirjoitellut ja kyllä niin tuossa varmaan Ellenin duunamassa vielä yhtä biisiä ainakin varmaan ja, tota, sekin työstää tuossa koko ajan kyllä, varmaan uutta, mutta jotain tuommoista. Okay. Ja sitten jos tulee jota voi olla, en mä tiedä, mä, mä yleensä aina voi kaiken näköisille hassuille ideoille. Että. Eli ihan yhteyttä. Niin. jos on hassuja ideoita. Jos on hassuja ideoita, niin kyllä mä välillä, jos sattuu sille päälle, niin keksi jonkun. Just näin. Jos pääsee alas lempituoliin. Kyllä. Mietiskelemään hetkeksi aikaa. Mutta yes. Mut hei, käykään kuuntelee Laman lapset, eikös näin ollut? Kyllä, Laman lapset. Kiitos äijälle, kun pääsit haastatteluun. Ei mitään, kiitos kun sai tulla. Tää oli tosi mukava, että pääsin tänne juttelemaan teidän kanssa. Toivottavasti tästä oli jotain. <laughs> Me <laughs> Me ei sensuroitu <laughs> kaikkea tällä <erään. laughs> just näin. Mutta hei, kiitos teille ja stay tuned. Joo, hei ja muuten, by the way, kiitos Monspille ja KVN Lobolle, että mä oon saanut käydä itse studiolla äänittelemässä ja ne miksaa ja masteroi mun levin. Ja kaikille biitin tekijöille, ketä on ja kaikille, ketkä on fiilistellyt musiikkiin, niin kiitoksia. Kiitoksia teille. Just näin. Naiset ja herrat, se oli MC Rambo ja tää oli fit.fi. Oh. tullar guld! <laughs>